Hei, mä oon Kaija Wittenberg, henkiseltä tehtävänimeltäni Magdalena Sofia. Mä oon tunnetyöskentelyn ammattilainen ja pyhyyden enkeli Sanktielin maanpäällinen ankkuri. Ja äiti Jumala Sofian valon lähetti, niin kuin moni muukin jo tänä päivänä. Tuossa, jos et vielä tiennyt, niin vuosituhannen vaihteessa Isä Jumala käänsi äidin kasvot maan piiriin. Mulla on tämän videon myötä aivan ihana ilo kertoa, että mä oon tulossa Suomeen, elokuussa Helsinkiin, sitten Oulu, missä mä oon syntynyt ja suurimman osan ajastani elänyt, ja sitten Rovaniemelle hoitamaan ihmisiä, tekemään henkelihoitoja ja ohjaamaan henkelipäivän Ovet ykseyteen workshopin. Ja siitä mä haluan nyt kertoa vähän enemmän. Eli henkelipäivä on, jos mä kerron ensin siitä henkelisanasta, kun se on aika hauska. Eli siinä yhdistyy tavallaan kaksi maailmaa. Se se henkeli tarkoittaa human ja enkeli on enkeli. Eli ajatuksena on se, että kun me tässä tehdään tätä henkistä työtä ja henkistä itsemme kanssa, niin me pikkuhiljaa jokainen omaa tahtia kehitytään enkelin kaltaiseksi olennoksi. Eli siksi todelliseksi itseksi, joka me oikeasti ollaan. Hyvä. No niin, eli ovet ykseyteen, kelle se on tarkoitettu? Se on tarkoitettu sellaisille ihmisille, jotka tunnistaa olevansa henkisellä polulla. Eli se itsetuntemuksen kehittäminen on se suuri intentio ja halu ja tarve. Oppia rakastaa itseä, oppia rakastaa elämää, yleensäkin rakastamisen taidon kehittäminen on se inspiraation ja lähde. Sä oot esittänyt ehkä kysymyksiä, että kuka mä oikeasti oon ja mikä tämä elämän tarkoitus ja mikä mun elämän tehtävä ja miten menneet elämät vaikuttaa tähän elämään ja mikä se karma on ja miten mä pystyn siihen, voinko mä siihen mitenkään vaikuttaa. Ja mitä tämä elämä, nämä kaikki ilmiöt oikeasti on. Onko jotakin muutakin kuin se, mitä me tässä maailmassa muutenkin kuin mitä me nähdään. Tämä on ihanteellinen itse asiassa ihmisille, jotka tekee jo jollain tavalla enkelten kanssa töitä tai jonkinlaatuista energiahoitotyötä. Se on heille ja ihmisille, jotka on henkisellä polulla, tämmöinen kvanttihyppy seuraavalle levelille tässä polulla. Koska nämä työkalut ja tämä workshopin anti, se on suoraan siirrettävissä siihen omaan elämään, omaan arkeen, ihmissuhteisiin ja siihen omaan henkiseen kehitykseen. Niitä voi käyttää lopuelämän näitä työkaluja. Samaten se anti on siirrettävissä asiakaspalvelutyöhön, hoitotyöhön. Ja se on ihan mahtava asia. Tämä Ovet ykseyteen päivä, mitä se tekee, niin se vahvistaa meidän itsetuntoa, itsetuntemusta, mutta myöskin vahvistaa tätä yhteistyötä enkelten kanssa. Puhutaan arkkienkeleistä ja näistä uuden ajan voimaenkeleistä. Mä haluankin tässä kohtaa kertoa pikkusen tästä Sanktielista, koska se on mun kaikkein kauhean tärkeä ja rakas ja tulee toimimaan hyvin vahvana energiana siellä henkelipäivällä tai Ovet ykseyteen workshopissa, koska Sanktielin tehtävä yhdessä kaksoisliekkinsä Holy Christin kanssa on auttaa tasapainottamaan meidän tunteita. Se mun työsarkaa ihan ammatillisestikin. Ja sitten myöskin selkeyttää meidän ajatuksia. Tämän työskentelyn avulla me aletaan tavallaan saada mahdollisuus avata tätä meidän yhteyskanavaa korkeamman itsemme ja jopa korkeamman itsemme kanssa. Se on vähän rassattaa semmoista piippua, niitä karstoja pois sieltä, niin että se informaatio, jota sieltä meidän korkeamman Kristus-itsemme tasolta on laskeutumassa alas, joka tietää meistä kaiken, niin
se yhteys aukeaa ja olisi luontevaa ja helppoa. Samaten sitten myöskin ihan sinne tuonne monaditasolle, jossa kaikki luominen tapahtuu. Hyvä. Elikkä mihin se päivä päättyy, niin se on tavallaan tämä kaikki se päivän tekemisen kruunaa sitten ykseysaktivaatio, joka on äiti Jumalan ykseysaktivaatio, joka on tavallaan annettu ihmiskunnan, se on lahja ihmiskunnalle. Siinä luovutaan menneisyyden karmasta, aktivoidaan meidän korkeamman rakkauden keskus ja aktivoidaan Jumalan geeni meissä. Kun luovutaan menneisyyden karmasta, niin sen työn mestari on täällä, tämä armon enkeli Grace ja hänen kaksoisliikkensä Mercy. Se on tämän ajan kaikkein tärkein vaikuttaja tällä hetkellä. Se on vähän niin kuin sellainen katupora, joka jyrää nyt sitä kivettynyttä, kovettunutta energiaa tästä meidän kentästä. Auttaa meitä siinä just näiden karmallisten asioiden vapautumisessa ja fobioissa ja peloissa ja huolten energioiden vapautumisessa. Sitten se mikä me siellä aktivoidaan, jotta mä siirrän tämän vähän, niin on ilo ja meidän korkeamman rakkauden keskus. Eli ilon enkeli Joel on tämän korkeamman rakkauden keskuksen mestari. Ja äiti onkin sanonut, että ihmiskunnan mieli on niin sairas, että tavallaan me ei pystytä tekemään mitään niin kauan kuin se siellä mielessä on sitä negatiivista energiaa niin paljon kaikissa niissä mielentasoissa. Niin Joelin tehtävä on valaista sillä ilolla niitä negatiivisia asioita sieltä meidän mielestä. Ja sitten se aivan niin kuin sokerina pohjalla, niin ykseysaktivaatiossa aktivoidaan meidän jumalgeeni. Se jumalgeeni on aivan niin kuin meidän kaikkien sydämen sopukassa oleva ihana osa, joka me ollaan vaan unohdettu. Se voidaan kuvata, että se on niin kuin sipuli, jossa sipulin kuoren siellä syvällä sisällä on semmoinen vihreä ihana itu, joka odottaa, että se pääsee kasvamaan. Niin tämä ykseysaktivaatio, se poksauttaa sen idun kasvamaan niin, että kaikki meidän lahjat ja meidän ihanat ominaisuudet pääsee tulemaan esille ja käyttöön meille. Tämä ykseysaktivaatio on vapautumis- ja muuntumisprosessi. Ja se kestää, se vapautumis-muuntumisprosessi kestää aktiivisvaiheena semmoinen 1,5–1,5 vuoteen. Prosessihan jatkuu koko loppuelämän, mutta se tavallaan muuntuu koko ajan keveämmäksi ja keveämmäksi. Me tehdään karmallisia, hyviä asioita ja joskus vähän huonojakin, mutta koko ajan vaan kun me ollaan enemmän tietoisia, avauduttaa henkisesti ja tietoisuus laajenee ja kevenee, niin tavallaan ne karmalliset negatiiviset teot jää pois. Enkelit tulee ohjaamaan meitä yhä vahvemmin meidän elämää ja päästään astelemaan sinne tasolle, jossa tapahtuu kaikki luominen. Ja tämä onkin tämä henkelipäivän Ovet ykseyteen workshop on ehdottomasti kutsu sulle luomaan yhdessä paratiisia tänne maanpiiriin. Hyvä. Se miten sä pääset tähän mukaan, niin on ilmoittautumalla. Tee se pian. Paikkoja ei ole kovin paljon. Henkelipäivään ilmoittaudutaan sähköpostilla. Se on tässä. ovet.ykseyteen@henkeli.fi ja mun henkelihoitoihin on sähköposti tässä. Mun oma nimi ja @henkeli.fi. Ovet ykseyteen päivästä sä saat
lisätietoa Facebookin tapahtumista. Siellä on Oulun, Rovaniemen ja Helsingin tapahtumat erikseen. Ja sitten myöskin mun nettisivuilta, tai oikeastaan on mun blogisivut, magdalenasofia.com. Ihanaa. Mä toivon sulle, vaikka ei nähtäisikään, mä toivon, että me nähdään, mutta jos ei nähdä, niin mä toivon sulle ja teille kaikille ihanaa päivää, ihanaa iltaa, ihania öitä ja enkelten kanssa. Ja toivottavasti nähdään. Heippa!